Rauma on saanut uuden valokuvasarjan ja se tuodaan markkinoille korttimuodossa. Kuvauksellisesta toteutuksesta vastaa Kai Jalonen. Milloin idea syntyi näistä korteista? Siitä on joku 2 vuotta aikaa, joku semmoinen, kun tuossa oli katsellut, että ei noin postikortin Raumalla mittaisilla ihmeellisillä, että näitä tuli tommonen uusi idea, että on vähän erilaisia. Että on niitä tyypillisiä tori, missä on jotain päivävarjoja ja muutama mansikamyöjä siellä alla, niin ja museo näkyy taustalla, että erilaista nyt kun noita jenkkiautoja tänne on paljon tullut, niin siinä on hyvä yhdistelmä, hyvä vanha Rauma, tai yleensä raumalainen joku miljö tai maisema ja sitten joku raumalainen jenkkiauto. Vanha auto, siis vielä semmoinen auto, kun on siltä ajat, kun autot vielä tehtiin kestämään. Kuinka monta korttia tämä sarja pitää sisällä? 8 erilaista. Miksi sä päädyit tuohon 8? Se on painoteknillisistä syistä kaikkein paras. Sä et ole kuitenkaan yksin näitä kortteja saanut aikaiseksi, eli kenen kanssa olet yhteistyössä ollut? No raumalaisten jenkkiautojen omistajien kanssa ja sitten yksi prätkäkin on, yksi harrikka on tietenkin mukaan kanssa. Ja he ovat olleet erittäin hyvän apuna, suostunut yhteistyöhön ja lainannut tullut tietenkin auton kanssa paikalle, että on saatu kuvattua. Tietysti mä olen tietenkin katsonut, että on kunnon kelit, että niitä ei ole mitään yhdessä päivässä otettu. Että valot pitää katsoa kanssa. Jos lähdetään tätä sarjaa nyt läpi, niin aloitetaan heti tästä ensimmäisestä, joka on Kalatorilla otettu kuva. Kerros vähän tuosta, että miten se on syntynyt. No se on tuo noin muistolainen auto ja mä olen se auto jo kauan tuossa nähnyt ja sitten se onkin ainoa moparin vehje, mikä tässä korttisarjassa on. Että se on niin pakko siinäkin, koska Raumalla on aika vähän niitä vehkejä. Et tuo noin GM ja Fordin vehkejä Raumalla on enemmän. Niin tuo. Ja toi on vielä tuonne vanha kunnon mobiili, tuonne vanha ja siisti peli. Niin kävi vaan lainat kysymässä, että se on tämmöinen ja kyllähän suostui heti. Sitten vaan soitin sen päivän, kun oli hyvä keli, oli miettinyt paikat, missä se otetaan. Et kaikki tietenkin pyrkin ottamaan eri paikoista ne kuvat. Niin. Mitä vuosimallia tämä auto edustaa? 49. Näitä ei Suomesta varmaan montaa löydy. Säkin sen verran seuraat kuitenkin tämä Hot Rod-harrastusta. Joo, näin on. Olisi tietoa. Ei montaa ole. Tiedän vaikka olisi ainutkin. En mä ihan varma siitä ole, kuinka paljon niitä on. En osaa sanoa siitä ihan tarkkaan. Sitten vanhasta Raumasta siirrytään merellisiin kuviin. Otetaan seuraava tästä sarjasta esiin. Kerros tuosta, sen syntyvaiheesta. Joo, Sipilän Tero on tuo noin puikki vuodelta 62 avoauto. Ja tuo, hänen kanssa me otettiin 2 kertaa kuvat ennen kuin mä ensin otin sen normaaliin Syvärmälahden rannat semmoisia normaali myötävalokuvia, kun ei ollut oikein semmoista kunnon punertavaa taivasta ja aurinkolaskua. Ja sitten otettiin toinen kerta uudestaan, kun näytti olevan hyväkin. Viime kesä olikin tosi upea just ilmoilta, että oli helppo siinä mielessä. Sitten osaa vähän salamaa käytetty apuna, että saatu auto. Muutenhan se olisi mennyt tavallisen tummaksi. Roskapöntöön päämäälle seissä, että mä olen päässyt vähän ylemmäksi, että me paatit näkyy hyvin tuolta taustalta. Kiikartorni aivan tuolla vasemmassa reunaset tietää, missä ollaan. Se on hieno kuva. Seuraava kuva sitten esittelee taas vanhaa Raumaa. Ajankohdaltaan mikä tämä on? Milloin se on otettu? Se on joskus viime loppukesästä tuo noin. Vesalaisen Sakari Ford Coupe. Coupe 38 ja tuo noin. Tämä kuvan tarina on semmoinen, että hänellä ei ollut tämä auto ihan valmista, sitä vielä nyt puuttuu jotain pikkujuttuja. Sain kuvauksen ajaksi, hän sitten suostui siihen, että ajattelin, että on noin. Nyt tämä on ollut jo tämä auto valmiina liikenteen Raumankaduille. Se on tosi upea. Sitä, tuosta autosta olisi pitänyt ehdottomasti olla profiilikuva. Siinä on niin upea tuo takapää. Ja siinä on vähän sellainen sisitopauta meininki vähän. Kun ne on ihan parempi Hot Rod on noin Fordit. Se on tosi tyylikäs piili. Ennen kuin jatketaan näiden korttien selailemista eteenpäin, niin minkälaista koneistoa olet käyttänyt? Eli mitkä sulla on ollut? Ihan kinari näytetty ja parhain filmeissä sitten tuonne. Laatu on tullut hyväksi. Kyllähän on todella hyvin painettu, kun näissä on painojälki mielettömän hyvä. Ja lopuksi on otettu UV-lakka päälle, ne kiiltää. Kromin pitää kiiltää. Et kyllä ne on tuolla kirjapainossa tehty tosi hyvin. Tästä korttisarjasta se, mikä ainakin mun silmiin osui ja miellytti kaikkein eniten, oli tämä seuraava vuorossa. Eli
tuossa valinta vihreän edessä oleva auto, se on kyllä niin mainiosti osunut kohdalle, että onko toi sattuma vai onko toi ihan tarkoituksellinen? Se on ihan sattuma. Toi on ensimmäinen kuva, kun mä olen ottanut, että tuosta niin alkannusfimielessä on, että se oli ihan pysähdyksestä saa oven edes ja tuo noin, tai ikkunat edes. Ja mä olin tarjonnut, taisin olla töissä tuloissa, muutaman ruutu filmiin oli diarullaa kamerasi ja tuo nappasin kuvat. Siinä on, ne värit on kyllä niin jämpti, ne kaikki mainokset on aivan sama värisiä kuin tuo Chevrolet Bel Airi. Se on muuten vuodet 53, hyvä vuosi, niin tuo noin, sen väri on sama kuin noissa painosvereissä. Se on kyllä niin nappi. Lähinnä tässä korttisarjassa esitellään kesäistä Raumaa, mutta on tämän talvisiakin kuvia, jos voidaan talvisesta puhua tässä seuraavan ollessa kyseessä. Joo, tämä on talvikuva joulukuussa. Täällä on jouluvalokuvissin päällä jo. On joo. Mutta ei lunto kyllä pisarakaan missään tai hiutalettakaan. Muistan, että oli kova tuuli silloin, kun mä toin kuva otin. Mikäs auto siinä on? Ford Mustang. Ja vuodelta 65. Toi Komulaisen pojan auto. Se edustaa... Eli Komulaisen tuo noin... Tapio. Joo. Se edustaa aika hyvin just tätä Raumakuvaa, etenkin kun siellä näkyy noin 550 vuotta siellä taustalla. Miksi et sä ottanut enempää mitään talvisia kuvia? Kyllä tämä nyt lunta jossain välissä on. Kyllä mä toikin olisin halunnut myös siellä sovittiin ja juteltiin sen kanssa, että jos sattuisi tulemaan lumisilla hyvällä hollilla niin kauan kuin vielä 550 tuon lupi, kun mä halusin sen kanssa kuvaa, että se on just tämä Rauma 550-vuotis korttisarja niin kuin sillä lailla, että noin. Mutta ei sitä lunta sitten vaan tullut ja sitten jos tuli lunta sitten tuo taivasta, eikä ole tuolla kirkas, kun se oli pilves. Pilves sillä lailla, mä ajastun paljon parempi kuin tämmöinen kiva punertava taivas sinisen hetken tienoilla ja tuo noin. Ja jees sitten. Mm. Tämä korttisarja esittelee tällaista hot rod autoilua ja Raumaa sitten yhdessä. Onko siinä se syy, että talvisia kuvia ei paljon löytynyt, koska tietysti tällaiset jenkkipiirit tuodaan aika pitkälti ulos kesäaikaan? Keväällä joskus vasta, että monta avoautoakin tuossa on, niin ei niillä ole mitään järkeä talvisia, että ne on sesotavakuutuksia. Kyllä se selvääkin, että kesämaisema yleensäkin sopii paljon paremmin näihin juttuihin. Kyllä tietenkin tuo on piristyksessä, kun yksi kuva olisi talvikuvaakin. Kyllä niitä kyllä usein kysytään, että yleensäkin tekee jotain valokuvatöitä jonnekin lehtiin tai kirjoin tai jonnekin. Usein kysytään tuossa, että jää ne talvikuviin. Kyllä kuitenkin talvellakin elämää on. Siinä on Kaijaloselle seuraavaksi varmasti tuttu auto. Mikä se on? Se on mun oma kädellä. Vuodet 62. Kerros tuosta kuvasta, mihin se sijoittuu. Kaikki ei välttämättä tuota paikkaa tunnista. Toi on Kukolan talo tuossa noin. Se on Isomalmin katu ja... Isomalmin katu... Numero, en muista mikä se on, mutta tuo se on erittäin hieno kulma. Se on tuossa niin kuin Naulamäen. Se on Naulamäen, jos katsotaan museosta hetkin Helsingin torille päin, niin itään, niin sinne mäen päin, niin sieltä takana. Se on vähän huono selitys, mutta kuitenkin joskus siinä on asunut tuo Peepon Repe, ja nykyisin siinä asuu Rapeli. Joo. Se on upea talo, se on kyllä hyvä värinen ja pihan hienosti hoidettu. Ja portti tosi, tosi mahtava. Ajettiin siihen tietenkin perheen kanssa kerran ottamaan kuvaa. Mm. Nämä on kuvat näpätty just presiis hyvissä paikoissa. Kuinka paljon sä teit kartoitustyötä ensin Raumalla, että sä valitsit ne todelliset kuvauspaikat? Kyllä itse jo koko ajan vain tuon työn puolestakin pyörin, niin aina katselin jotain paikkoja. Ja kun vuorotöissäkin on niin eri vuorokauden aikaa, on liikenteessä aina katsomisen, millaistakin valo on ja millainenkin paikka. Ja kattelee kelloa, milloin se on sama ja sitten on sopiva aika vapaa titteli, niin ottaa taas kuva. Joo. Sua ei kiinnostanut raumalainen teollisuus näissä kuvissa pätkääkään? Joo, ei. Jos joku pääsisi kuitenkin nämä kesälomavierat, mitä Rauman turistit käyvät, niin ne ei näin nyt ostaa. Ne ei nyt välttämättä osta mitään työjuttuja. Mm. Ne haluaa olla niin kuin lomalla. Yleensähän kaupungit esittelee itseään korttisarjoissa aika pitkälti myös teollisella puolella. Kyllä mä niitä jonkun verran, mutta enemmän niitä on kirjoisia, brosyyreisiä. Mm-hmm. Sitten seuraavan kuva, joka on varmaan aika lähetä tuota äskeistä. Joo, no tää on Helsingin torilta. Siinä on tuo noin Mäkäläjoni Ford Galaxy. Samat vuodet kuin munkin auto, vuodet 62. Silloin oli lämmin ilta, kun toi on otettu. Tästä näkisin, että tulee samanlaiset ilmat. Se on joskus 7-8 aikaa otettu.
oli tosi lämmintä, että oli niin sanottu avoaalto ilma. Ja sitten tämä korttisarjan viimeinen, eli 8. kortti on siinä mielessä hyvä, että tästä löytyy niin moottoripyörää kuin sitten jenkkiauto. Onko tämä sattuman sanelema juttu? No siinä on, mä olen tullut oman auton kanssa paikalle, se on nyt tuolla taustalla. Sipilän Teron toi Leppäsen poikien kanssa ollut liikenteessä. Pyöräomistaja tietenkin oman Harrikan kanssa. Joo, kyllä korttisarjassa yksi Harrikka pitää olla tuossa jo. Kuulot olisi pitänyt enemmän, periaatteessa olla enemmänkin. Että enemmänkin tuo noin prätkäkuviakin kanssa. Olisi ollut kunnon kopterikin sitten kanssa, koska niitä on nyt Rauma ilmestynyt aika paljon kuitenkin. Niin. Sä oot lähtenyt tätä korttisarjaa myös myymään, et sä nyt tätä ihan omaksi iloksi oot todellakaan tehnyt. Oot sä kaupungin kanssa ollut juttu silloin jo? Ei kaupungin, mä olen lähtenyt kirjakauppoihin ja tuo noin kaikki hotelleihin ja tämmösiä. Mulla on vielä tuo noin vähän keskenkin monta paikkaa, että olen meidän huoltoasemallakin käynyt ja kyllä nyt kaikennäköisiä kioskeja ja kaikkia sitten tulee. Et nyt ostaisin tuon kirjakaupoissa ja hotelleissa, että mä olen niin tosi suuret kortin tarvitsin, jos myös mä etteikö aloittaa noin. Kyllä mä luulen, että joka puolella painosmäärä on 1000 vaan, että ne ei mene kuin kummikki vielä. Ne saattaa loppua. Eikö tässä nyt kuitenkin kannattaisi kaupungin kanssakin vääntää kättä? Tämä on mainio korttisarja, jolla olisi hyvä esitellä kaupunkia. Totta kai kyllä. Tässä ehti. Mä olen täynnä vasta toinen päivä, kun mä olen käynyt tuossa myymässä. Myymässä ne ei ole vielä joka paikka ehtinyt, kun mulla oli iltavuorossa vielä, niin ei ollut kuin päivää aikaa. Että kyllä mä koitan nyt joka paikkaa. Joko sulla päässä pyörii uusi sarja? Kyllä, no se hyvin menee, niin mikä se mikä ettei, mutta ei tämän liian tiivaa saa tulla, että ei jatkuvasti. Toivotaan. Tätä siirtyy Poriin tai Uuteenkaupungin tekee sama juttu. Toivotaan, että menee kaupaksi. Kiitoksia Kaijalle. Kiitos.